kierroksella. Mitä söpömpi on, sitä enempi saa. Kokkari täynnä on, käy kippuun. Me emme huoli terveysherkkuja tai kasviksia. Ja kun rikkaampi on seutu, niin on herkut parempia. Tähän kiitos karki, tähän herkut muut. Ja jos joka taivaan tätä oltais pyöreitä kuin kuut. Jopa tätettiin aamuista. Ja suklaat naapattiin. Se on vuoden paras ilta, kun on täällä Halloween. Joki lisee pikassa, kun koittaa Halloween. Jos ruoka on vanha, tee koristus inha ja kasse ostettiin. Tässä tasia syytää mulle keppostelusakki. Ja tuplatta voi hengään, kun on Frankensteinin nakki. Kiitos. Vaik juhlat aina jostain, niin huippu lukemiin. Niin tänään tienataan, niin mahtava on Halloween. Saa tänään kaikki näyttää, miltä haluaa. On kapteeni hurja, on vanki mä kurja. Minua kumartakaa. Ja tunteeni yllä kaikki tänään tunnustan. Kai jotain meni mönkään, kun on taas tuo morsian. Sain kauniin oma olla. Ja tukkaa heilauttaa. Ei kuhitus on vaan.